hyvää niin kuin, ja pyytänyt tässä pahoittelut, jos kamera rätissä, kun aina tuntuu kaikki häirehtimässä kamerasta kuuluu joku räsähys, niin sille ei maha mitään mulle. Minä olen siltä kiinnostaa sen linssin tilannut Sonyn kamera, että ei ole vielä tullut. Siinä männöö pari viikkoa, kolme viikkoa, vaikka nyt männökkä. Mutta siihen linssi on tulossa sitten, niin tämä siirtyy sitten kakkoskameraksi, että minä en mahda mitään sille, jos GoPro rätisee. Siellä on muuten Seemolin mersu. Siinä on muuten minun mersu. Tuo tullut on niin mulle, että minä tuo ostan. Osta, että emänen veljelle on. Joo, tilana tuommoinen C-malli, onko se 2.2 vai 2.5 litran diiseli. Diiseli ja tullut semmonen pikku autopäivitys nyt, että minä sitä rupesin miettimään, niin Aadissahan ei ole, siinä on irrotettava peräkoukku, mutta siihen ei tullut mukkaa. Minä en jaksa ruveta ehtimään niitä koukkuja, niin pitäähän mulla nyt mersu olla, herra jumala. Nyt siirryttää mersu. Kyllä se nyt on näin. Nyt siirryttää mersu. Nyt se loppu. Nyt siirryttää mersu. Kyllä se mersu. Mersu ei voita. Mersu. Niin ja sitten on semmonen homma. Emänälle tullut kansa uusi auto. Volkswagen Tourani. Tila-auto, 7 hengen. Safirille kävi niin, että mulle kävi ihmiset mukaan. Nyt täytyy myöntää. Minä olin menossa niin tankkoamaan penneen bensoa hakemaan. Ja tankkasin bensoa siinä kastioon ja sitten, että minun piti tankata Safiran. Niin. No pistet tähän samalla ajatuksena, vaan löin Safiran sitten letkun ja sehän on diiseli se Safira. Sehän on diiseli, niin se nyt vähän meni niin, että laitettiin, minä tankkasin diesel-auton bensu. Siinä käy äkkiä semmonen ajatuskatkos. Ei sinne mitään. Se on sitä ja emänelle haittaa. Minä haen sille ensi viikolla uuden auton. Tai uuden ja uuden, mutta uudempi se nyt on kuin se Safira ja parempi se Tourani. Ja kalliimpikkihan se kyllä vähän tuntuu olemaan, mutta ihan vitun sama. Mutta semmoista päivitystä, että nyt päivittyy aatoja tuossa, että kumpikin aato päivittyy mökistä. Tuohan minä myyn tuo Audi. Siitä voi joku saada muuten halavalla Audin, koska siinä on semmonenkin siinä Audissa, että siinä on tuo venttiilikopan tiiviste vuotta. Sehän on niin se ihan perus pika se tyyppihomma, se venttiilikoppa. Koppali ruuttaa, niin en minä jaksa esuuta, minä en vaihata sitä, että minä myyn sen siinä kunnossa kun se on. Ja jos siitä haluaa kutoskunnilla oleva Audi joku, niin voi halavalla sua. Kyllä minä siitä jonkun sataisen haluan, mutta se on kuitenkin niin leemalla ja kaikki muu on kunnossa, uudettava verenkat sun muuta härpäkettä, niin se nyt ei se yksi venttiilikopan tiiviste sitä hintoa niin paljon tulee laskemaan. Eikä sillä ole paljon ajettu kuin vielä 200 000, niin vielä 200 000 tässä nettiautosta katsoo noita Audeja ja se on tuolla 2.8 litran koneella, että se ei ole niitä ei ole montoa Suomessa tuolla koneella. Se on vähän harvinaisempi kone, millä tuo auto on. Niin semmoiselle. Ja tässä on muuten sitten herkkupapa. Elikkä mulla on uusi ahvepapa. Tämä on Mikado Sikari, 238 senttiä pitkä, 1-7 rammaa. Ja teille on tulossa sitten ihmiset niin semmoista oikein herkkuspesiaalia tänne. Mulla on video editoimassa, tulee 30 minuuttia ahvenen kalastusta ja minä sanoin, että voisin vähän etukäteen sanoa, että oli ryöpytystä. Nyt tulee nimittäin ihmiset semmonen ahvenjakso, että se on pois alta. Oli ryöpytystä. Siellä kuule oli ryöpytystä. Ryöpytystä, että
kaikkea tämmöistä mukavaa. Katsokaa, ihan mukavaa. Hei, vielä tulee, kaikkea tulee. Autoa tulee, ahventa tulee, sitä tulee, tätä tulee. Safira on kiuruvel. Minä ajoin muuten sillä 30-40 kilometriä pääsi sillä Safiralla vielä liikenteessä, vaikka sillä on bensat dieselin seassa. Mutta semmoista se on. C-malli Mercedes-Benz. Sillä se jatkuu potun, niin kuin, potun matka. Ja. Sitten tosiaan pistetään nyt takarajat. 45 000 tilioita kun on. Oliko se nyt 45? Niin 40, oliko se 45? No taas se on. Jotain joka tapauksessa niin kuukka vesissä, jos tullaan se 45. Vielä kuukkaa se otetta. Siinä mennessä, jos minä saan sen 45 000 tilioita täyttä, niin sitten minä laitan tietysti semmoisen kunnon arvon. Eli minähän lupaan se siihen. Siihen tullaan pilkivappa. Kikiä tullut, sitä on näistä mulla on. Multa löytyy, tältä kuule on rasiita, on sitä ja tätä. On. Sitten me voi laitetaan siihen niin kaikkea spintupeen spinnereitä. Voi ihan laittaa. Sitten vapaa laitetta, yksi vapaa kela, niin kuin oikein kattava setti. Kaikkea niin kuin, minä voin sanoa, että pottu ei petä näissä asioissa. Pottu laittaa tavara tai arvontaa, niin se on semmoinen paketti, että tuossa sikari, jossa tullaan sitten, niin siinä tullaan näin hieno tämmönen kova kantokotailu sikariopavassa. Mutta semmoista päivitystä, minä lähden tästä, mulla on video editoimassa tuossa, siinä männöö, no ei joku 10% tehnyt vasta, tuossa männöö jonkun aikaa, kun se suhantui, että minä lähden tästä kohta kalahommiin ja jossain vaiheessa sitten tänne, niin video tipahtaa ilmasta eikä sitten linjalle. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tulee.